Hello, hello. Taas pitkästä aikaa tultiin ajokoneella, mutta nyt ei ole 15, niin mä viimeksi siinä on tullut jo niin kyllä sen verran raakkitukki. Nyt ei ole juu 15, mutta 12 kymppi tämä rynttämä. Ja tällä olisi tarkoitus, katsotaan niin kuinka kauan täällä ajetaan, mutta ei nyt montaa päivää tällä kertaa nyt ilmeisesti. Vähän niinku tuurausleikka tämä. Tämä olisi tarkoitus ajaa nyt läpi yö ja huomen päivää johonkin asti, kun meillä on lauantain firma porukan kanssa tuo emännän kanssa järjestetään pieni pesisturnaus työporukalle. Ketä siinä sitten halusi tullakin, niin huomisen päivä saa sitten tuo koton vielä tehdä jotain mitä tarvii, mitä emäntä laittaa tekemään. Ei sieltä varmaan hommat lupu. Alkuvuoron tuossa ajoi pelkästään koivu kuituu, kun sitä tullaan vissiin tuossa 10 ujakoon joskus hakemaan. Ajetaan ne tukkiin, jos ne sattuis vielä yhden tukkikuorman nyt hakemaan. Katsotaan. Tuo varasto on kans vähän semmonen kiveä jumalattomasti, että se varasto tekoo vähän. Ettei kattoo, että mitä lajeja siinä nyt ajelee ennen kuin puolta hakee pois. Ei tuuppaa sitä nyt ihan joka lajilla täytyy. Tästä vähän päivemmälläkin tehdä video, mutta häikin aurinko niin jumalattomasti joka kuormalla. Totesin, että tehdään vähän myöhemmin, kun tuo aurinko menee vähän piiloon. Saa ehkä tästä videostakin jotain vähän paremmin ehkä selvä. Ehkä. Kauhee pitkiä tukkeja jotenkin. Tämä ja 15 se eron huomaa kyllä hyvin. Vaikka tässäkin nyt ihan ok nyt tuo nosturis nyt voimaa nyt tuntuu olevan, mutta kyllä se 15 se nosturi on sellainen jumalattoma voimakas. Siihen mitä tottuu se 11 kympi kanssa, se oli vähän semmoinen. Olis saanut olla enemmän jerkkuu vähän. Joo, vaan muutama
tuo noit livestriimejä tuossa moton kanssa tehnyt. Se on vähän semmonen oma taiteella ja sit sekin, että oikein tiedä mitä siellä sit, mitä niissäkään sit tuo koko aikaa jaks höpöttää, kun ei mulla niin paljon asiaakaan. Ja kun kommentoidaan, niin tuo, no viimeksi nyt oli sen verran lyhyt, ei paljon kommentteja tullut. Niin kommentteja sen tahtis lueskella sit niihin vastaan, niin vähän se työteko siihen sit kärsii, niin se on vähän semmonen. Ehkä jossain tilanteessa vois niitä sitten. Enemmänkin. Joo, tosiaan ketä ei oo nyt, saatana piippaus. En oo nyt tosiaan tota, niin kuin sillä viime striimivideolla sanoin, niin en oo. Ei oo nyt videoit tullut tehtyä, niin kuin on varmaan ketä ne katteleen jo huomannut. Mä olin tosiaan kuukauden tuossa keväällä raivaamassa. Ja oli ihan hyvä hengähdystauko niin sanotusti talven jälkeen. Alkoi. Vähän tuntuu kuulle jo tää koneen ajaminen, se raivaus teki ihan. Teki kyllä ihan hyvää siinä suhteessa. Ja olisin ehkä vielä kyllä muutama viikon tehnytkin, mutta sitten alkoi tuo lämpömittari. Lämpömittari näyttää semmosia lukemia. Meikäläisen kunnolla niin totesin, että parempi luovuttaa tässä vaiheessa. Sain se yhden palasen siitä valmiiksi. Just perkelee, kun noit saatana nappuloit tulee. Vittu, mä olen itse ottanut nuo helvetin piippaukset vittu. Joni on tehnyt kyllä tämä leimikon isoimmat puut tässä. Mitäs missä ensi viikolla oli joku nätti palane. No meillä menee Kone Kähkösel 9 tonnin huoltoon. Katsotaan ehditäänkö me siihen vai tehdäänkö me välissä joku palanen, mutta pitäisi olla aika herkku palanen. Sieltä voi sitten taas kunnon video. Siinä on vaan siinä motostella hetkellä, se on nyt siitä ärsyttävä tehdä video, kun se pitää niin helvetillistä meteliä. Meteliä se tuo, se tuuleti, mikä siellä koko ajan huutaa, että se ei ole kauhean. Vähän kylmemmän päivällä kun tekee, niin sit se on ihan ok, ei se sit huuda. Käytiin pesee syylärit sun mut. Viime viikon lulasuorissa kyllä se siitä rauhoittui, ettei se niin paha ole. Mut kyllä se sitten kun se on kuumaa se ilma, niin sit se on vaan kuumaa, ettei se. Sille ei kyllä voi sit yhtään mitään. No, nyt kun tuli ne uudet koneet, niin niissä, tai uusi malli, niissähän nyt pitäisi olla moottori sillä lailla päin, kun kuuluukin. En tiedä mikä idea toi on silloin ollut, että se moottori on tarvinnut olla päin siihen. Tai no ei kai siinäkään mitään muuta ongelmaa, mutta se jumalaton meteli.
olisiko se siinä sitten? Seuraava työmaa, mihin tämä ajokone menee, niin se on aivan järkyttävä kivikko. Sitten kun tosiaan hellettä on tässä ollut, onnes nyt on vettäkin vähän tullut. Vähän semmoinen. Olit sä sit motolta ajokoneella. Siin sä aina vähän sit kattoo, millaisia lajeleja. Ei oo pelkkä rautanen runko aamu, kun tulee takas töihin. Ja just tää saatana aurinkopaisto, mitä mä meinasin. Mennään tällä päin ja laittaa. Paistaako niin saatana matalat? Jumalattoman hienos kunnos tää kone. Ei niinku ikään uskoisi, mutta no, ei tässä nyt loppupeleistä tunteen sillä lailla paljon. Moni muu kone, mikä on samoilla tunneilla, niin on paljon huonommassa kunnossa. Tai no siis muuten, eihän tää samanlaisessa kunnossa varmaan kaikki on. On hienosti poja pitää. Sen aikaa ehti noin koivut täällä olemaan kasalle. Nyt kun sitä ajaa, niin ei ole liukasta. Liukasta, että siitä saa jopa ihan inhimillisen kasan tehtyä. Tehtyä, ettei ne luistele joka paikkaan. Seuraava palanne tosiaan siellä on sitä kiveä jumalattomasti, ja sitten kun siellä ei ole kiveä, niin sit se on ihan jumalattoman pehmeä. Siellä oli risupuinti. Risupuidaan kasalla. Olisiko ensimmäisen vartin niitä puinut kasoin, kun totesin, että juu, ei paljon tarvii. Tarvit kasoille puin. En tiedä koska mahtaa siitä uudesta hoomallista, niin koska niitä vai tehdäänkö niitä ylipäänsä? Tuleeko niitä sieltä, kun liukuhihnaat jo vai? Tai sen mä tiedän, että ajokoneet ei ainakaan tuu. Tuleeko motoi jo sieltä? Valmistetaanko? Jos joku viisaampi tietää. Voi saatiin noin. Näkyy, niin siellä nyt vähän kiveä on joka paikassa.
niin kauan taas viime kerrasta, kun ajokone ei lajannut, tarvii tuntuu ottava aikasta, että totuttaisi näihin kaiken. Kaiken maailman kallisteluun ja sun muihin. Palo jostain syttyy, niin kyllä se on sit just tämmöisestä. Viime kesän mä olin muutama päivä ja risui se 15-kymppikasta. Silloin oli yksi leivinko, missä rupes savu nousee. Sain kyllä itse hakotettua, ei siinä ollut mitään ongelmaa. Se oli perjantai-päivä, yllätys. Yllätys, kun hätäkeskuksen siirrytään. Mikä vittu se? Nouse, jumala. Ei. No vittu, puretaan testit. Tarvii varmaan ton sit jotain. Risuvisko alle. Siinä on niin monta. Kiveä joka renkaa edes. Niin tosiaan silloin viime vuonna silloin oli liki, ettei. Ei sytty. Toinen puoli kiven päälle, toinen puoli painaa. Lauantaiksi luvattu vesisade, kun pitäisi se vesisjuttu olla. Saan katsoa millainen ilma sitten on tulossa. Toivotaan nyt, ettei ihan koko päivää sataisi. Tarviikohan tosta uhkasimalalta toinen polun paikka tähän varastoon, ettei tarvii noitten jumalattomia kivien päältä joka paikasta. Joka kerta tulee. Melkein.
hiljainen hetki. Vittu, mä sen tarvii tähän työhön keskittyä väliin, kun on taas uutuuden viehätystä tämäkin. Tai viehätystä viehätystä. Tuntuu niin oudolta taas vaihteeksi. Niin kuin nyt joka kerta, kun tää on ajokoneilla ollut on, niin kyllä se vaan se päivän pari tuntuu ottaa. Nää on kyllä nää vakiosäädöt näissä, niin eipä niitä kauhean paljon säädellä tarvitse. 5 minuuttia, niin itse koitti vähän näitä säädellä. Sain ihan niinku semmoseksi. Okei, 6 kuitua. Ei tarvitse tuo. Taas tosta joka kuulallinen. Suoraan siihen kasaan. Ei tarvi ajaa tuon perällä, mä teen nyt tästä tommosen nopea 6 kuitu, tai no nopea. Ainakin nyt vähän nopeampi kuin ajaa tuon perällä. Jos tätä nyt joku vielä jaksaa katsoa, niin ei tarvii sit tuo pelkkää ajamista. Kyttäen. Kallistaakin tässä varastoon sen päätti hanasteen. Millais muilla? Onko töitä ollut? Sen verran omista näistä töistä, mitä nyt tuo täälläpäin tehdään, niin täällä vaikuttaa, alkaa tietysti vaikuttaa tulevat kesälomat. Kesälomat siinä mielessä, että kaikki koneet ei olikin käy 2 vuorossa. Se tietysti tuo kesätyöllisyyden hyväksi siinä mielessä, ja ilmeisesti nyt tuo leimikoitakin nyt ainakin vielä ollut. Ja joku sanoi, että ei koskaan tehdä kuormaa varastoon poispäin esimerkiksi kaitsu. Tästä nyt ei tuu kuormaa, mä lautan siitä ruvuuseen. Tästä nyt ei tuu tuo. Oo, siellä sit otetaan varastoon sen pois. Ei tuu kuorma täyteen tästä turasta.
siinä mielessä teen tänne päin kuorma. Se asiassa mä tästä vielä lomata, joka mä olen tuossa. Kasasta, kun mä en tuu takaisin tosta paikasta. Oli se aika jumalattoma kokoinen se jontika. Jontikan ajokone 2510. Mikä se mahtuu olleen numerolle? Tietysti Suomesta ei semmosia koneet myös koskaan tuu tarviimaan edes. Jumalauta, kun se ottaa nyt joka helvetin risun näin. Niin se alkaa tulemaan näissä koneissa pikkuhiljaa se juttu vastaan, että tuo ei normaali lavetti enää riitä niiden kuskaamiseen. Tarvii on sitten puolikas, niin tulee kaikki, kenellä on sellainen kortti, että sit sitä ei yhtäkkiä kuskit käy siirteleskään. Ja missä sellaisen saa näissä Suomen paikoissa ympäri. Varsinkin talvi. Talvi on kans semmoinen varmasti mielenkiintoinen. Ruotsissahan siellä on valla niitä. Tai silloin kun siellä pyörittiin, niin ainakin silloin oli ja miksei nykyäänkin. Tikkaettiin uuden kolkuttelupuun. Aurinko suoraan silmiin. Tuo keppi tuolla. Kyllä se kuukauden kun oli raivaamassa, niin se oli kyllä ihan... Sanotaan, että sitten kun on otolliset ilmat siihen touhuun, niin se on kyllä ihan... Lauta kun häikkii näin sit miten. Se on kyllä ihan kiva tuu. Oli pakko lopettaa, ettei tullu ylikuntoa. Näinkin hyvä. Kunnon omaavana.
kun narkkari heitti mua tänään Porikka kaupungin. En tiedä mikä hänen ongelmas oli. Heitti saatana kaljan tölkin hiasen kylkeen. Saatana uivatti. Oli sen näköistä seurakuntaa, että siihen kun olisi ruvennut, tai pysähtynyt ja ruvennut melttoomaan. Joko siellä olisi tullut huumeruiskusta tai puukosta tai jostain, mutta oli kyllä sen näköistä seurakuntaa, että voi taivaan vallat. Kauhean on huonosti karsinut. Käännettyy tämän rutkutun. Tää on kauhean häävilaatuista tämä mettä. Tämä mettä oli jumalaton lenkoa. Ja tän oli kun saatana pääsääntöisesti. Lautanko nää nykypäivän koneet, kun enää käänny enää yhtään mihinkään, kun nää raudat on vielä päällä. On se pikkasen kankea. Pikkasen kankeeta poikaa juu nää nykypäiväkoneet. Vanhaa kymppikymppiä ratana verrattuna. Tää on tietysti se. Se nyt on paljon suhteekkaampi niin kuin, tai uusi kymppi kuin tietysti. Kuitenkin. Toi mä en tuo. Tuo missä nyt aitaa missä motokin on nyt tällä hetkellä. Mä en vieläkään ymmärrä, jos on raivaustarve ja siellä on 4-5 metristä koivikkoa ja kaikkea muuta paskaa. Ja siellä ollaan raivaamassa. Mikä se on se ohje? Jos nyt yksikään metsuri tai ketä niistä tietää, mikä vittu se on se ohje? Millain raivataan? Koska no se on avohakkuut, ei sitä nyt välttämättä edes tarvii raivat, kun se nyt saa tehtyä. Mutta tuo, siinä tulee se ongelma vaan vastaan, että tuo, kun ne risut monessa paikassa puidaan kasalla, ja sitten kun sitä ei ole raivattu, niin sieltä tulee kaikki tuo, kaikki niiden juuripaa, kun kaikki tulee sieltä mukana. Ja sen jälkeen, kun sä ajat ne risut ja ne on siellä mukana, niin sanottu. Niin mikä se on? Se siellä oli raivattu, mutta ei sitä näyttänyt, että se oli. Joku näre oli sieltä sun täältä tehty. Onko se, mitä jossain vaiheessa puhuttu, että se on näkymä raivaus. Niin mikä on näkymä raivaus? Vai mikä hieno termi sillä nykyään mahtaa olla, tai mikä se on? Mut. Et en mä ainakaan, jos mä myisin mettää, niin hommaisi raivaajat, siis maksaisi niillä siitä, että ne ei tee siellä yhtään mitään, niin ei saatana. En kyllä ymmärrä. Ja sitten just
kuski kannaa, niin se on ihan turhaa ollut siellä raivaamassa, kun ei siitä ole minkäännäköistä hyötyä. Et eikö siitä olisi ollut kannattaa jättää vaan raivaa matin koko helahoito. Koska 2-3 tonnia siitäkin vähentää takkia tuli tosta, koska ei siitä ollut minkäännäköistä hyötyä. Yhtä vähän mä näen siinä nyt kaadettava puun juurella, oli se sit raivattu tai koska ei tosta ainakaan ollut minkäännäköistä hyötyä. Mutta näet. Ja ei ollut isännä, se on firma omaa mettää, että se on ihan on kyllä pitäis ammatti miehet olla ollut kyseessä. Se oli hyvä vielä tuohon hoomalliin sen verran palatakseni. Täällä päin Suomeen, missä Pori-ympäristössä, missä mekin heilutaan vallan. Ei ollut kiertoja sille koneen lainkaan täällä päin, vaikka täällä on kuitenkin ymmärtääkseni aika paljonkin vihreitä koneita. Se oli vähän mielestä hassua, miksei. No, kyllä niitä romuja nyt ehtii näkemään. Näkemään sitten, kun niitä joskus tännekin saapuu. Se oli vähän semmoinen, mitä jätkiä taistus. Mietiskeltiin, että hassu systeemit. No, näkee sen sitten metkossa. Siinä on vaan semmoinen haittapuoli, että siitä metkoreissusta ei vaan koskaan muista mitään. En mä siitäkään paljon hyötyä ainakaan minkäläisen luo. Olkoon tuo risun nyt tuossa, kun se siihen kaatui. Mä kyllä helvetin mä. Kuitukasa pääsee. Tähän suuntaan oli noin kaikki kivet silloin. Pohjalta toi nokkara raapii kaikki kivet tuon matkaan. Ei niitä nyt sit kauheesti ole. Vittu. Kiva se on ajokone tulla ajamaan, mutta kyllä se taas on jumalattoman kivaa päästä tämän kotoinkin. Tää on yhtäkään päivää vielä ollut ja jo kotoa. Otto haluaa kovasti takaisin.
vittu on siellä sit? Mahtaiskohan tosta on mitään pientä kiveä, vai onkohan se joku iso vaan? Se on iso. Kun ajeli töihin päin, niin tässä tuli varmaan semmonen 70-80 suurin piirtein ehkä voisi veikata vanha roukas henkilö ajeli autossa kanssa meikäläisen edelleen. En tiedä olisiko riittänyt autopaanaka sen ajolinjoihin. Oli sen verran leveät mutkat, mitkä se teki, että toikin on jumalattoma. Mutta sitä kautta mitä mä tulin, niin aika mutkikas tie. Ja jos olisi auto oikealla kohtaa vastaan tullut, niin kyllä niin olisi nokkaa tullut. No, ilmeisesti en ollut ainoa, ketä sen oli huomannut, niin siinä oli kyllä sit vähän matkan päästä poliisit sitä odottelevat. Todennäköisesti oli viimeinen autolla ajo sillä rongolla. Se on vaan pikkasen huono, kun syrjäkylillä jos asuu, niin millä ne sieltä muulla liikkumaan pääsee kuin omilla autoilla. Oma auto kun viedään, niin sitten alkaa olla jonkin verran kallista touhua. Tää nyt lähtee tossa yöaikaan vähänkään paremmin luonaamaan tää touhu, ettei tää ole tämmöstä räpeltämistä koko en syötä, niin voisi tehdä toisen videon. Toisen videon sit putkeen. Mä laitan tämän todennäköisesti nyt, kun mä saan tän kuorma purettua, niin lataukseen, että se latautuu tuolla. Varmaan joskus. No, täällä on kyllä aika jumalattoman huono kenttä. Katsotaan latausmäärä tänään jo täällä vai latausmäärä vasta kotona. Koton huomen päivällä. Sen näkeepi sitten. Aika paljon näissä syrjä. Tää näis keskellä korpea, kun aina ollaan. Paikotelle aika huonoi kentti. Ei edes Ilta-Sanomia tai Iltalehteä tai mitään pysty lukemaan, kun ei vaan sivut aukea. Tai sit Butleri jollain tavalla sitäkin. Niin nyt on EU-vaalikki. Muistakaa käydä äänestää.
juu se siitä, se politiikasta, se politiikkaa en ajatellut enää puhua ollenkaan. Siitä pahoittaa niin moni mieleen, että parempi kuin siitä asiasta ihan hissukseen. Joo, tää oli nyt tämmönen videopläjäys tähän väliin. Jatkaamme harjoituksia.